Uusi Venus on ensimmäinen ajolaite, joka saa sinut tuntemaan itsesi jumalattareksi. 3 terää, joita ympäröivät suojaavat tyynyt, ajavat tarkasti yhdellä ainoalla vedolla. Ihosi pysyy sileämpänä pidempään. Nyt yksittäispakattujen vaihtoterien ansiosta terien säilytys ja vaihtaminen on helppoa. Venus. Gilleteltä. Kaverit sanoo, että joo, Lapissa on kultaa sen kun purosta nostelee. No, viikonpäivät mä siinä kiviä kääntelin, mutta en mä löytänyt kuin pari nokaretta. Ei oo kyllä meikäläisen laji. Vai onkohan mä ollut vaan väärässä paikassa? Ratkaise kultaisen tölkin arvoitus. Voita puoli kiloa kultaa. Kokeile uutta Orbit White purukumia hopeisessa kääreessä. Se antaa ksylitolisuojan hampaillesi ja maistuu hyvältä. Orbit White ja luonnollisen valkoiset hampaat. Hello, who is it? It's me. Oh, you. Listen, let me in. I really have to come in. It's over, and you know it. Do what she did. Say no to Bill. Get a prepaid SIM card from Telia. Siihen pitää nyt sitten avain. No niin. Kuka tämä on hajottanut tämän renkaan? Siis eihän tää meidän sijaisvanhemmuus, että vaikka tää on vähän erilaista vanhemmuutta, niin ei tätä voi ajatella työnä eikä ammattina. Että tää on ihan elämäntapa. Lasta pitää arvostaa lapsena, vaikka hänellä olisi minkälainen tilanne, mistä hän on tullut. Jokainen lapsi tarvitsee turvallisen kodin ja hoivaa ja huolenpitoa. Kyllä se tavallinen perhe-elämä on aikamoinen eheyttävä voima jokaisen lapsen kohdalla. RAY. Hyvän tahdon pelejä. Tuntuuko joskus siltä, että on pakko nostaa jalat ylös? Se saattaa olla oire pinnallisista laskimovaivoista. Oireilu voi olla turvotusta ja väsymyksen tunnetta jaloissa. Liikunta auttaa vaivoihin, mutta niiden hoitoon on myös lääke. Hirudoid Forte. Hirudoid Fortea levitetään jalkojen iholle. Hirudoid Forte estää pinnallisten hyytymien muodostumista ja liuottaa jo syntyneitä tukoksia. Hirudoid Forte. Vapauta jalkasi. Telia prepaid SIM card. First you pay, then you talk. And here is where you buy it. Street Vibes. Kesän jyrkin kokoelma. Rankimmat rockbiisit ja uskottavimmat räpit. Street Vibes. Osta monta. I hate these wormholes. Doesn't everybody? Hey, but hang on. What's the hurry? Yeah, what am I gonna do about it? Nothing, as usual. Vesipuisto Serena, kaikki mukaan vie. Koe unohtumaton vesiseikkailu Serenan ulko- ja sisävesihuvipuistossa. Kellu kuolleessa meressä, laske vauhdikas rengasmäki, seikkaile villissä virrassa. Serenan tropikissa on aina kesä. Säällä kuin säällä, lomafiilis päällä.